rekkiä. Tuo jäi puoli minuuttia meille edellisellä pätkällä tämä. Joo. Elikkä sinne kolmoselle pitää ottaa sitten kyllä jättää yhdet valot välistä. Ja saadaan muuten se kiinni. Se on niin pitkä pätkä. Oliko se viimeinenkin, sekin oliko vähän vielä, oliko se yli 10? Oo. 14. Joo. Se lähti aivan tyhjäkäytöllä nyt. Vai säästellä se vähän rokettia? Se voi olla. Oliko sinne edessä roketit kanssa? Ei, kun mun mielestä sillä oli edes oikein misukat. Niin justi. Eikö se ollut saa Keurullakin ihan sama? Joo. Kuinkahan meidän lähdön kanssa käy? Tää kyllä näyttää, että tää pitää varmaan vain yhtä hyvin kuin tuo edellinen. Niin, voi olla varmaan vähän paremminkin vielä. Tääkö vähän jo koittaa? Putsata vähän toluppiin. Niin. Kyllä. Ja sitten lähtö. Tää oli hyvä lähtö. Loiva on, mennä vaan! Nykko on paha. Ei tiedä vielä. Oh. Mistä kääntyy? Nyt tulee takapiikki sinne päin, tuosta heti. Tästä näin merkiltä. Mihinä vittu? Karkkiviä. Sinne päin jatkaa heti. Ja jatkaa vaan sinne vaan. Oi. Hyvin menee. Tarkkana vaan kiviä täällä. Tänne jatkaa. Sinne. Ja tiukkaa. Pirunmoisia kiviä. Ja nyt ollaan se kaksosainen tänne päin, mutta tuo on samanlainen kuin tuo muu karkkiviä. Ja jatkaa tänne samanlainen. Sinne lähti. Sitten risteys tänne heti. Tuolta merkiltä. Ei kyllä oikein pääse rytmiin. Ei mitään, no mennä vaan hyvin mennä. Oi. Ojahana. Jahana. Tää menee suoraan vielä. Sitten kääntää. No mennä suoraan vaan. Mennä suoraan vaan. Tänne kääntää vähän. Kaasulla vaan sinne. No mennä vaan. Tänne vähän. Auki on, mennä sinne kääntää. No mennä vaan. Ja iso paljon pykälää. Loivaa, anna mennä vaan suoraan. Että lähtee yksi sinne päin tuolta alhaalta. Anna mennä vaan vielä. Vitsi. Ei mitään rauhassa vaan. Ja tänne päin kääntää. Sitten sinne päin lähtee tuolta. Puoliyrikkö. Pyöriä on. Kaatua vaan. Ei tiedä. Hyvin menee. Ei pidä kyllä niin hyvin. Ei, täällä on liukasta. Sinne lähti. Mennä vaan. Jatkaa pyöriänä. Kaasulla vaan sinne isompaa jo. Tänne lähti, ei tiedä. Vähän pois. Ja kaasulla vaan sinne. Anna mennä, ei jatkaa vielä vaan. Anna pempi vaan. Jaukia sinne. Pyöriä on. Suoraan menee tuonne Nymyrylle.
Ei oo jyrkkä, anna mennä vaan. Sinne päin lähtö, ei tiedä. On kyllä liukasta. Suoraan mennä, anna mennä vaan. Tää on hyppyä. Oi, oi. Ja suoraan mennä tämä hyppy. Anna mennä vaan, mennä vaan. Sitten tuloo etu tänne päin kääntää. Tänne päin kääntää. Tänne päin lähtee. Sinne. Ei tiedä yhtään onko jyrkkä. Sinne päin virkkaa tuossa nypyltä. Tää on varmaan vähän tiukempi. Ei oo. No ei oo. Tänne päin. Nyt vähän löi. Joo. Ei tiedä. Oi, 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 oi. Ei ollut. Sinne kääntää. Ja suoraan tästä. Mikäs nyt on? Nyt on nyppy vaseen kiviä ulkona. Ei välttämättä oo paha edes. Kääntää vähän sinne. Oi, ihan. Jatkaa sinne vaan. Suoraan menoa tästä. Suoraan menoa, mennä vaan. Ei tiedä. Saadaanko saatana pian kiinni? Varmaan. Ja kääntää tänne päin. On jyrkkä, on. Ei ollut. Tänne päin lähti. On jyrkkä, ei ollut. Tänne pysyy. Sinne päin lähtöön, sun seuraava ryhmältä. Kirjaa sinne päin vaan. Suoraan menee. Ei tiedä, tänne päin kääntää tuolta. Nyt on muuten... Suoraan menee, sinne päin kääntää vähän. Anna mennä vaan. Ei tiedä. Ei vittu. Ei oo maaliin pitkä. Rauhas vaan. Sinne päin Saatana kääntää. kun mä sukkana meneekö ennen. Joo niin, nyt näkyy jo perävalot täällä. Vähän valot päällä. Suoraan menee vielä, anna mennä vaan. Tänne päin lähti. Ja tässä on maali. Suoraan vaan vielä. Miina maali. Anna mennä vaan. Sinne päin käy. Jop. No niin. Huhhuh. Tämä meni hyvin. Menikö? Kyllä se ihan... Kyllä se aivan hyvin meni. Ei siellä ollut muutama sellainen turha nosto, mutta